kaikki. Kyllä varmaan. Joo. Ja stop. Umbra. Kato, vittu idistetty just samalla sekunnilla. Ei helvetti, no, ihan sama. Just samalla vitun minuutilla tulee ilmoitus, että pelipajautus is now live. Eikä se. Ei se ennenkään haitanut. Edes pelaa sen. Eikö mitä vittua? Ai tohon tuli save. Okei. Okay. Fire save. Mitä vittua? Pellun vaan juossu. Juossu. Yhden kojan mä laitan kaasukammia, koska se oli hauskaa. Sitten mä Eiden kanssa vittu tajusin, että mä olisin kyllä. Se nyt on sitten taas niin kovalla. Onks mulla muuten mikki ees niin kuin täysillä? Onks mulla oikein? On. Okei, okay, hyvä. Vitun hiljaiselle. Joo. Niin, olen juossut. Kokeillaan se muuten ihan piuutta. Viimeksi kun mä laitan tän päälle, niin peli kaatui saman tien. Ja
Saanko mä oottaa, että mun helat generoitu takaisin? Eikö ne generoitu? En mä. Sä ois päässyt niinku... Ei oo hämikseen. No, okei, nyt sieltä tulee. Jätsin. Pitäisikö tukki toi vai toi? Mitä on toi nyt väliaikaisena ratkaisuna? Voi tulla kyllä lisää, mutta... Joo. Mitäs siinä nyt sitten lukiko? Ei kun siis täällä. Entäs myös? Älä vittu! Aina paskapää. Beef cherries. Mitä sit vissi ollu? Kengät löytys.
Mulla on semmonen idea, mut... Mennään tohon pihalle. Niin, jos nyt saisi luettua tän. Attack all the way to that crazy post office in the mining room. Okay. On semmonen... Mining home nyt sit niinku se yks... Siellä on joku jutska, millä saa luettua ton, kun mä luulen, että se on siinä blank paper, niin... Katsotaan se heittinyt. Sitten tonne. Päästä siitä, joo. Tosta tonne. Vasoija. Siitä sinne. Ei täältä päässyt. Tää mining room. Mennään katsotaan, tuossa on tommonen valo. Vittuun sen valo.
Hetkinen. No. No niin. No niin. Mutta meidän pitää nuo. Tolla. Death man still breathing. Vittu. Hieno. Tuossa olisi kiistelun tulok. Miten mä sain tän äsken silleen, että se oli... Joo, ei pit... Thank you.
Sitten sinne vittu. Ota sen vittun sieltä. Mitä siellä luki? Sahalla. Mitä vittu? Joo. Silloin näkyy taipumusta kaataa tää pelit. Vittu. Oi paska. Money. Vitulla. Ovi vaan paskasti.
Tässäkin on tämmösiä. Löytkö? Steam vai mikä panos? Joo, Steam. Steam homma. Ja nyt ömäytetään vittu paskaksi. Vittu nyt. Nyt tekee näin.
siinä on mitään. Joo. Kyllähän tosta mahtuis. Ei sitten. No niin. Joo. 1371. Ebin, nyt päästään sinne. Vai. While you hunt for those delicate melt in your mouth mousy morsels, there are places you should not go for fear of death. The Reaper lives here, just like you and I, and just like you and I, he must ingest the living flesh of those less fortunate than him. There is a small place that I do not want you to visit, even on your holidays, because it is dark and evil place that I've been. When the darkness has overwhelmed my small decaying mind, some bad things flowed from my mind and through my pen. The brilliant blue ink itself seemed to turn to blood and to my grace. And by the way, should you turn peckish, red is at its finest sauteed with a little engine oil. No joo. Me lähdetään helvettiin täältä. Vähän vitun nopeasti. Eteenpäin ja oikein. Hyvä. Mikäs on? Eiku. 1371. 1371. Niin. Mitäs täältä löytyy? Oi vittu. Mitä vittu on taas? Fashion my rescue. You may discover the place of my last meal. Be careful. The shiny, solid floor of water is not as solid as it seems. Poor Red was almost swallowed whole. The two foolsy men who plummeted into my domain have long since departed, though not I expect from whence they came. I ate ravenously of biped meat that day, but Red promises feasting only began when the men became pungent, when the stench of life had gone, and only the sweet aroma of decay remained.
Voi saatana. Mennäänkö se tänne? Mitä sä noot east? No, katsellaan, mitä löytyy. Vittu. Oi saatana. Ei täällä ollutkaan mitään. Ai saatana. Nähän käy täällä pelkällä. Vittu. Ja ne sun apuvoimia, voi vittu. Will never open again. Hieno. Saatana. Joo. Okei, sieltä on vielä tuolla aika uuden tekottimen. Katsotaas. Toilukos, tuolta tultiin. Mikael Stoic.
paska. Vittu. No päästin sinne. Jes. Joo. Ai vittu. Okei. Okay. Niin siellä on semmonen mato. Mä katsoin, että se oli joku kivi vaan. Okei. Okay. Semmonen, mistä olisi päässyt. Tän paskaks hakkaamalla. Perkele. Voi vittu. Mitä helvettiä? Mitä mä nyt tosta? No voi vittu. Perkele. Mitä vittua? Mistä vitun välistä? Onks nyt muka... Mä kiivet tässä saatana hommassa. Vittu työnnä.
Sinne, hyvä. Taking too long. Yep. Hello. Vittu. Ai saatan. Eikö tässä pois? Ei kaikille. Vittu, tää alkaa mennä jo hankalaksi. Melkein. Katsot silleen damage boostilla, että tää olisi tynnyri kokeilla. Ei kyllä se tynnyri pitää olla. Ei vittu, ei se. Jälkeen mato. Mitä helvettiä? En mä mitenkään käykään saa tota. No itekin. Too long. Onks mulla inventaarissa joku systeemi? Näillä vääntää. Nope. Dynamiittia. Pakoa. Ei saa.
kelkeeks mä nyt sitten? Vittu. Mä en saa käyttää. Ui vittu. Sieltä se nyt sit tulee. Mulla antaa se helvetin madon niinku. Ei se mitenkään voi. Mitä vittua? Tämähän on nyt ihan peräisesti. Ruuvimeslille. Ajoitetaan koko paska. Tällä. Ei. Tällä. Ei. Täällä. Ai. Pääsin muuten ihan piilottaan. Pääsikö tuosta typpää yli? Tän avulla pääsee. Saa aina lisää aikaa. Mitä hajottaa toikin? Se lähde edes avautumaan. Eli vähän se ehtii avautua. Otetaan toi. Mistä vittu? Mistä? No niin. My brain can barely imagine the feats of action man like heroics you must be performing to save all red. I am waiting so close now for you to blow down the walls of my earthbound prison cell and release me from this mortal coil.
ainakin semmonen juttu. Tää pääks tilaa hiiltä. No niin, nyt. Vittu kun on vaikeeta. No niin. Ebin. Selvittiin vadosta. Magnesium kalsium. No joo. Koko ajan on tyhjiä bokseja, sen mitä asettava. Tää siis, ootas nyt. Mikä? Oh. Ei kohta kun se. Sitten pitää varmaan mennä sinne, minne mä alun perin olin menossa. Sitten ei paikka. No joo. No joo. Eihän tässä sitten muuta. Se tonne. Mm.
Eiku mitä vittua? Hyvä. Haista vittu. Olisiko täällä hämyjä taas? Voi vittu. Tämä se vesi, mistä se vedi puhu. Onset. Onkohan tähän kikka? Tän dynamiitin tonne, jos se näyttäis ne kohdat, mistä se akoili. Ei se toimi. Ei toiminut yhä silleen. Jättä pitkin.
Ebin vitun tasoloikka. Tasoloikka kohta. Ai saatana. Aa, se ei ollut. Ugh. Se on ihan hyvä taktiikka niinku. No, joo. Jos mietit hyvä taktiikka tosta noin. Hyppää niinku taaksepäin, kun se lähtee suotumaan. Sitten mä just tein silleen, että mä en tehnyt niin. Helvetin hyvä. Mene. Voi vittu. No, siitä vaan katkaisee vittu. Tahalla. Saadaan se yksi ovi auki. Olis päästä takaskin tähän. Tuohon hutealta. Mä voin mennä vaan tuolta.
Mitäs nyt meni äsken? Matkittu muun mielestä, jep. Halmittelu yhtä tykkiä musaa kuin siinä. Siinä on kova, kun hevit lähtee soimaan, kun jää alkaa soota. Pitäis muistella, että missähän vitussa. Antais kaasukommi. Tähän vipua. Kunnon meininki, jotka ennen paljon menumpaa. Ei. Nyt blindi homma. On joskus ostanut nää jostain Humble-Bundlesta tai jostain. Tästä nää oli jossain. Taisi muuten nytkin olla niinku miinus 90. Ei vittu. Ei vittu, se olisi pitänyt. Tää meni ihan vituiksi. Pitää heittää sinne pidemmälle. Oi vittu. Otas. Insinator. No, ehkä se kuolee komplikaatioihin. Toivottavasti. Mä tuun tänne. Voi hakata paskaksi vasemmalta. Mä en sitä nyt kokeilla, kun mä ajattelin, että ei se yis saatana, älä tuu tänne. Mä oon pakoillut näitä ja välillä heitellyt. Millä liian. Systeemeillä ja paljon mä oon saanut kaasukammia. Ektemo. Kuulostaa lupaukselta seikkailusta. Tossa. Eikö mitä? Hetkinen. Eikö niin? Joo, vittu. Tuolla. Pitää kaksi.
Onks tää nyt tää? Noin. Jos tässä on... On tää kyllä ollut siis ihan miellyttävä. Ja sopivan kuumoittava. I remain trapped in my den of iniquity. Perhaps the gods have toyed with me once more. Sentenced me to yet more years in this place of eternal nightlight. But now, maybe my ill advice has ended you. Have you rung death's doorbell? Please don't leave poor Ren all alone once more, like all the others. Siis tossa viimeksi kun pelasin pari päivää sitten. Ui. Huomas kuinka rikki tää peli on, kun siinä oli se juttu, että piti laittaa niin kuin kiviä siihen hihnalle, että ne tulee sieltä niinku silleen ja saa sen niinku tikkaat sieltä alas. Niin ensinnäkin tietysti mä niinku oma puoli tuntia yritin niinku siinä, mä en tajunnut sitä juttua. Heittelin sitä kivillä ja hakkasin ties millä. Joitin kiivetä sinne tynnöiden avulla ja tämmöstä. Sitten, aha vittu, tonnekin voisi laittaa. Ja sitten siellä on se valamoottori. Mä laitoin sen sinne vitun hihnalle, koska miksi ei. Ja sitten se jäi niihin vitun tikkaisiin jumiin. Ja sitten se tikkaat ei suostunut tulee alas sieltä melkein. Sitten olisin tarvinnut niitä, sitä valamoottoria siihen seuraavaan kohtaan, mikä tulee sen jälkeen. Sitten se on niissä tikkaissa vittu jumissa. Mä sain sen kiviä heittelemällä pois, mutta vittu. Vähän mietin, että vittu Ebin softlock. Se ei vitäis missä. Ah, tää, joo. Mistä tästä nyt alkaa tekee jotain? Mä hajottan nyt. No. Vai häättä vai kemikals? Niin. Okei. Niin missä vitussa? Tossa. Mä oon pelastanut plusleja sinne lattian läpi. Voi löykeä tuonne chatti joku mutkalle. Sille, aha. Sille, siitä käy kunnon vähän aikaa. Ai ai. Mä oon kaksi juttua kattonut. Walk toast.
yksi oli se, kun piti se helvetin... Se ei ollut vuosi, joo. Mitä mä nyt haluan tehdä? Mitäs mulla sitten onkaan täällä? Joo. Ots, okei. Voi vittu. Flash supply. Jos mä laitan... Miten tää nyt toimi? Miks nää niinku... Mitäs on? Gas supply. C ja... C ja E. Se on vaan puhutaan tänne, eiks tää? Mikä se toinen ohje oli? Missä oli noita?
pitäis olla, ne pitää vaan olla oikeassa järjestyksessä. Ensin ei, ja sit laitetaan siihen. Tosin. No tos pitää valmaa nyt niinkun... Ei ku vittu venaa. Saatana. Siis pitää muita vinkkejä. No ei saatana. On täällä mitään. No joo. Onks noin niinku nees? Täällä sehän niinku... Hän sille niinku et jättäis jotain ulos. Ei jumalauta. Mitäs mä otan kaks samaa? Empty shells. Ui nys. Onks mun niinku mitään sellaista ohjetta, miten noit niinku laittaa sekasin, et sais jotain niinku näitä, esimerkiksi kun siellä on fosforussia. Siit sais niinku red. Ketä pitää vaan muutettaa. Ui saatana.
Okei, sit tuli jotain. Asia kunnos. Kyllä se mulle käy. Aila, vitu sama. Nyt puto. Hyödään sitä. Noin. Jääks tänne mitään vielä? Tää muuten saatana putoo sit. No niin. Se on siinä. Tietysti tehdä. Vai muuta vaan mä heittää sitä, jolla heitetään tällä. Tää on nyt joo. Se olisi se vaan ollut jotain siellä kiinni, mutta vitut. Ihan sama. Ja sitten jotain. Siinä on eikö? Eikö tässä mukaan ole mitään? Eikö mä oikeesti hakee sieltä se paska? Et... Kato. Hoitetaan sillä äijällä. Tän meillä on se siinä. No vittu.
tosta. No voi vittu. Pienempää. Ei tääkään varmaan. Mä tekin täältä. Jos mä pudottaisin ton. Niin. Tietysti tässä on noin checkpointit ja noin. Vittu. Tää on se tohon hetkeksi. Eikö nyt mä en pääs? Mä syötän hyppiä tosta sen. Vahva luotto omaan osaamiseen. En mä pääse hyppäämään ton kanssa. Ei, ei se... Jos mä heitän sen siitä. Mitä helvettä? En mä saan ton nyt sit niinku räjähtää. Vai, eikö mitä nää on?
Aihän. Ehkä se räjähtää, kun mä käyn pois täältä. Mitä? Mitä saatana? Miksi muka... Kyllä se varmaan uvimeisleillä lähtee käyntiin. Tuu.
paperin. Käy sen paperin siihen ja sit saa niinku sytytyslanka. Mitä vittua? Nyt on taas. Eks mä sitten kuitenkin... Ei mä vittu tiiä. Täällä yks oli mikä oli lukossa. Niin se ei oikein enää ikinä juo. Niin kai sit vissi. Tää koira on saa olla, oliks se? Mä osut siis. Meni vitu. Okei, okay. Ei. Ei. Peijakas. Mut sit puuttuu joku item. Mä oon tullut mukaan puuttua.
Paska. Heitä. Joo, ei. Lokkeli. Vittu. Voi vittu. Niin. Tässä vaiheessa peli unohtaa, että noita vitun laatikoita voisi avatakin. No niin. Ei saatanan saatana. Joo. Ei tässä mitään. Should leave my throat box now, but words elude me. You came, you are so pretty, but I am in bad. The underworld already beckons me, so I suppose one further misdemeanor will change little. It is false protection and not guiding light with which I have led you here. I cannot give you the answers you want. You may wish to find what it is you seek, but that is a fiction. You cannot know what it is you sought through the vast leaden doorway, or else you would seek anything else in the world. No, the key stays with me, in here, so the life that has led me, horrible as it may be, is better still than the life that waits for you, hungry behind those doors. As replacements go, you shall be admirably abnormal. But you must wonder why this metal-burning chamber is talking to you in a voice you knew only as red. For it is I, your companion, residing within. You see, I have waited for this day so many years. They won't let me die. They, the parts of my head, are not my own. And I cannot take my life. It is against the rules. Please, the pain has gone on for so long. All I wanted was a friend, but now the time for chit-chats and marshmallows by the fire has ended, and I hope that soon so shall my life. I have knocked on the death's door for so long. Please, let him invite me in for tea. Elva. Meet
Eikä siinä sit. Vähän kyllä ikävä ehkä kuolema, mutta... Eiku aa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 
Just didn't sleep. Ei, täällä on tyttöjen kuvia. Aika siisti. Ikävähkö elämä. Aika raffii kyllä. Nyt vähän jännittää. Mitä löytyy oven takaa? Se nyt sitten aukesi. Levelit. Venäas. Tosta. Ne. Täällä sit jossain joku laumaan on. Täällä kenties. Okei. Olikin vaan tämmönen nyt.
Mitä vittua? Älä laita tämmösiä. So began my next chapter. Aa, se oli siinä. Kiitos, kiitos. Hemmona. Ja munkas tilanteet, olihan niitä. Tietenkin. Munkas madot ja munkas hämikset. Joo. Kyllä, tästä jää ihan hyvä maku suuhun. Varmaan tossa pitää ruveta noita euroavia pelailemaan. Information on the next episode. Ja tommosella sivulla pitää käydä. Joo. Kyllä. Mitäs vittua? En varmaan nyt tähän heti putkeella laittaa, mut. Kato taas. Mitäs tota? Mitäs siellä on idiksellä menossa? Maisamme ja kai, nais. Vai onko? Se oikeastaan ratkaisee asia. Jaha, pitäisikö meidän pelata tämä loppuun asti, kun tämä on niin lähellä? Niin. Sehän vaikuttaa, että jatkuu jonkun verran vielä. Laitetaan siihen sitten. Vittu. Laitetaan sinne ja jatketaan sitten Venunbojen parissa vaikka huomenna tai joskus. Joo. Moi.